Se olisi perjantai. Ai että. Viikonloppu ja vapaus. Mitä? Ei ihan oikeesti. Miksi nämä kotityöt pitää tehdä aina perjantaisin? Miksi vaikka maanantaisin tai keskiviikkoisin tai torstaisin? Koska normaalisti viikonloppu aloitetaan rentoutumalla eikä millään kotitöillä. Koska mieti, haluaisiks vaikka sä aloittaa sun viikonloppu jollain kotitöillä? Et varmaan. Hei, sinä siellä. Mitä? Täällä takana. Kuka sä oot? Ja mitä sä teet mun puhelimessa? Hei, sillä ei nyt ole mitään väliä, mutta sä sen sijaan. Mitä musta? Juuri sä näytät olevan meidän superhalvan uutuustuotteen tarpeessa. Mistä sä puhut? No tästä. Tämä on The Clone Gun. Tällä tuotteella voit kloonata mitä tahansa, milloin tahansa. Ja sinun tapauksesi voit kloonata lisää apukäsiä tekemään kotitöitäsi. Vain 999. Ja plus 2 tonnin postilut, mutta ei puhuta niistä sen enempää. Se on muuten aivan sika halpa. Mä ostan sen. Mahtavaa. Ja itse asiassa tilauksesi on jo kotiovellasi. Kiitti Teppo. No niin, katsotaan mitä täällä on sisällä. Mikäs tää? Kiitos kun tilasitte Paska mainostoimisto Oyltä. Olemme hyvin iloisia, että käynyt meidän puolemme. Tämä on uusi tuotteemme The Clone Gun. Tällä pystyy kloonata joo, ei kiinnosta. Siinähän se on. Tää näyttää kyllä vaan ihan lelupyssyltä. No, jos tää kerta toimii, niin kai tätä voi sitten testata. Mitä mä voisin testata tätä silleen niinku järkevästi? Hei Ankkamaske! Katos tätä! Wow! Tää oikeesti toimii! Hei, rauhoittukaa! Koska mä tarviin teitä vielä lisää. Paikallasi. No niin. Sä tieskat tiskit, sä imuroit, sä ajat ruohon ja te kaksi tuutte mun mukaan. No niin, töihin siitä!
Hei meepä hakee mulle juoma. Otetaan Coca-Cola jäillä. Hetkinen, mitä sä teet mun koneella? Hei, mitä sä nyt rakeet siinä? Et sä osaa pelata. Mennä hakee se juoma. Nyt! Hei, mä jatkan. Vihdoinkin. Hei. Missä jäät on? Nyt nyt laittaa ne jäät sinne, okei? Okay? Mitä ihmettä? Voi ei. Mitäpä teen? Näinkö tapahtuu, kun vähän vaan lykkää kotitöitä? Please. Missä on lisää luoteja? Hei, älä vitsi pelleillä. En mä nyt teitä oikeesti halunnut kaikkia orjuttaa. Varsinkin kun teitä oli vaan 5 alun perin.
Hei, pyydän. Mä voin antaa teille kaikille shoutoutin. Hyi. Mä jäinkin sitten uneksimaan vähän pitemmäksi aikaa. Okei, nyt on aika testata tätä ihan oikeesti. Hei Ankkamaski. Katos tätä. Hei, kiitos kun katsot videon. Mä todellakin toivon, että tykkäsit tästä, koska mä käytin tähän niin paljon vaivaa ja aikaa tämän videon tekemiseen. Tää oli tosi pitkä projekti, mut ei tässä kai muuta. Nähdään ensi videossa ja se on moro.